Tuppu! Tuppu! Kimi jää! Tuppu!
Ja näin ottelun erotuomari Toni Patrikainen puhaltaa peli päättyneeksi. Se päättyy kotijoukkueelle 4-1. Onnittelut Kerholle täältä kuluttamosuunnassa. Päivän veikkaraalissa ovat olleet jalkapalloasiantuntijat Tuppu Kallionpää ja Eetu Takala, ja he ovat arvioineet parhaat pelaajat seuraavasti. Veikkauksen yksi tähti lähtee Tornioon, numerolle 5 Viktor Sevchenko. Kaksi tähteä jää Seinäjoelle, Jesse Sarajärven taskuun, ja 3 tähteä päivän show päätähdelle Tuomas Lähdesmäelle.